zappaa mailakaukko. Upended. Ei ollut tota iloinen. Wholeheartedly committed for crimes. Tai jotain sinne päin. Repairing all damage. Mitä se tarkoittaa? We can't just close the case. Not like this. Ah. Tehtiin palvelus, niin päästiin sen. Find out how kid died. A civilian. What do you want? Tätä voi pelata ilmankin ilmeisesti läpi niinku Brain Fixer jos tuolla. Näin pistämättä pisteitä. Son of a bitch! What?
chopped it up. Eli se ei tippunut, vaan se romahti tohon noin, kun se ammuttiin. I can tell fact from bullshit. Ja tää uskoo, että se olisi tipahtanut. Sen tappamiseen. Jos se kyse on pelistä. Lisää tietoa vielä näistä näin. Kapteenini.
Ouch. Yes, I am that famous director. No, I don't have a role for you. Sitä. Hän aika ikävästi teki tuolla. Sairas. Okei. Syöpä. Niin palveluja. This theory just doesn't add up. Captain Struggle 50 something.
kliseity tuosta Finkard-teoriasta. Se ei oikeastaan näytä ole. Toi Beaconi tuossa ei ole ampunut. Järjestelmä pitää saada kerrottua. Keho. What is it this time?
mukaan sitä kiristää. Mä en tiedä ihan tällaiset tasatarkkaan mitä mä oon tekemässä, mutta tää kuulostaa tosi hyvä. Mieltä varmasti tuosta kyborgia, joita pohdittamaan potkiusilla. Asioilla. Yes, I am that famous director. No, I don't have a role for you. Tää on niin oikealla on ilmeisesti se oikea paikka. Voin näköjään näitä näin käyttää, eli mä tein vaan hallaa itselle tuossa äsken. Thank you.
vähän etsivää. Eli piikkoni ei ampunut. Ensiksi oli ylhäällä, tipahti alas ja sitten joku ampui sen. Sivillä voi olla työhön liittyviä stressireaktioita. Ymmärrän, tämä on minulla hyvinkin lähellä todellisuutta. Aas. Poliisiin nähdään, ammutaan jo. Mm.
etsivä menee baariin. Emme sitten menneetkään kotiin. Sleeves. Se meni liian hyvin, niin minut ammuttiin. Mä en ole psykoskannia tehdä tietenkään, koska on mitä etsiä ampuja. What are you looking at? Olen kuulla scripter. Mitä sinä näitä erikois... taitoja... tai kaikkia taitoja mulle. Kertoo. Voisi trackata ja päästä yläkerrassa. Saattaa olla yläkerrassa piilossa tää kaveri, joka ampuu mua. Tää oli sieltä yhdestä pelistä, joka pelaaja. Hologrammi. Tosielämässä. Kaveri on... kaverin tajutaan pelissä, mutta sillä on hologrammi tosielämässä. Ainoastaan kyberpunkissa. We don't sell information here. I can get you a drink. Whiskey. Hätä uskoo, että se on tappanut itsensä. Se oli ihan apuja, oli trolli. Peli vuottaa toden tosielämää.
tässä voi joko saada trollien tai sliivien luottamuksen. Se tarkoittaa sitä, että täytyy huokkaakaan toisesta. Minutes in the low city and you think we're fucking buddies? Oh, no. Panama, see, see, nah. This is a serious game you're interrupting. Kerran. Se ei ollut kivaa. Itse asiassa sattui. Joten se rauhoittuu sitten. Jaha. Tämä tulee. Kaljatykistä. Ajaan tukaa.
kavereita Kenin kanssa. Bottoms up, game deck. Virtualia are much more convenient. Ketään tänkö sä voit trollata siihen? Sit down, young one. Have a drink. Tää heräs. What are you staring at? Never seen a woman with wrinkles.
vai infoteineri? Antaa huumeita tai jotain niinku tämmöstä aivotanssisimulaatiota. Okei. Educatori lähde kalppimaan. Oikein sinne ketään vastausta. Se ei ole iso. Mä en tiedä. Okei. Niin itseään niin kunkkuna. Se yritti lokkautua ulos tai jotain. Ja lokkautua takaisin sisään. Tuolla noin virtuaalilaitteissa. Niin tää oli... Joo, Ken oli tän kimpussa. Okei, se tappaa ihmisiä niin kun...
hakkeroimalla niitten virtuaalisolvia. Se on trolle kärventänyt. Doesn't make sense. Kenttä kuvitteli, että Ken on sen fani. Special to him. Poliisi tuli paikalle. Viimeinkin. Joo, tää ei ihan mennyt niin kuin putkeen. Oli vähän surullista kyllä. Tosin ei toi sanonut mitään niinku hirveen järkevää. Eikö se olisi sanonut järkevää, jos mä olisin niinku tehnyt jotain muuta kuin aukonut sille vaan päätä.